Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani. Kiva, että äänetoisto toimii. Voisiko sanoa, että tulevaisuus kyllä niin sanotusti jyrähti tähän saliin. Tervetuloa tulevaisuus tänään tapahtumaan nyt jo perinteiseen toiseen tulevaisuus tänään tapahtumaan, jossa on tarkoitus vähän vilkaista sitä, että miltä maailma ehkä tulevien vuosien aikana näyttää ja mitä meidän pitää ammattiyhdistysliikkeenä, aktiivisina kansalaisina tai työntekijöinä tai vanhempina, isovanhempina, lapsina, mitä tahansa, mitä meidän pitää tehdä ja mihin meidän pitää valmistautua. Meillä on upea ohjelma tiedossa, paneelikeskustelu alkuun, sen jälkeen vähän pienemmissä ryhmissä käydään eri aiheista keskustelua ja sitten tosiaan vielä päätöskeskustelu, jossa vedetään päivän asioita yhteen ja toivottavasti pääsette eri tavoin osallistumaan näihin tuottamaan oman panoksenne tämän päivän ohjelmaan ja sen onnistumiseen. Työmuutos, yhteiskunnan muutos, digitalisaatio, ilmastonmuutos, monenlaista muutosta meillä on tänä päivänä ilmassa ja varmaan tunnetaan jokainen vähän hämmennystä ja pientä pelkoakin ja isoja kysymysmerkkejä, että mitä oikeastaan on tulossa. Me ollaan tietysti SAK:ssa omalta osaltamme pyrkineet ja pyrimme tuottamaan näkymää erityisesti työhön ja palkansaajaliikkeeseen ja yhteiskuntaan ja niihin asioihin, joita meidän pitäisi pystyä tekemään ja edistämään. Niin kuin aina suurissa murroksissa ja varmaan yhtä sellaista nyt elämme, niin aina myös asioita muuttuu, jaetaan yhteiskunnallista vaikutusvaltaa, vaurautta, tulevaisuuden näkymiä ynnä muita uudestaan. Ja niin kuin teollinen vallankumous johti uudenlaisten kansalaisliikkeiden ja järjestöjen syntyyn, myös ammattiyhdistysliikkeen syntyyn, niin tämäkin murros, joka on tulollansa, niin varmasti heijastuu kansalaisyhteiskuntaan. Ja meidän pitää ymmärtää muutosta ja olla myös mukana tekemässä sitä muutosta. Ja ellei me ole siellä muutoksessa mukana, niin joku muu sen tekee meidän puolestamme. Sen takia tätä keskustelua on erinomaisen tärkeää käydä. Meille tietysti työ, toimeentulo, julkiset palvelut, hyvinvointivaltio ovat niitä asioita, joiden puolesta on kamppailtu, taisteltu. Ja tässäkin salissa eilen vähän taisteltiin sen asian puolesta. Tänään mennään erilaisissa tunnelmissa keskustellen. Katsotaan vähän pidemmälle horisonttiin ja pohditaan niitä tulevaisuuden ratkaisuja. Ja siihen meitä myös johdattelevat hienot, upeat puhujat, joita meillä on koko joukko täällä paikalla. Ja ensimmäisenä lavalle tulee Owen Jones Britanniasta. Ja hän puhuu oman esityksensä ja myös paneelikeskustelua englanniksi. Ja jos joku tarvitsee tulkkauslaitteita, niin niitä löytyy tuolta oven ulkopuolelta. Sellaiset kannattaa pikaisesti käydä noutamassa, jos tarvetta on. Mutta siis Owen Jones ensimmäisenä tulee puhumaan hyvinvointivaltion tulevaisuudesta. Eli Owen Jones, The Future of Welfare State. Welcome here and the stage is yours. Isot aplodit.